Niin, terve taas. Se on viimeinen päivä, soutupäivä tässä nyt, ja kuukaudeksi sitten menee joki täyteen verkkoja, ettei tänne ole mitään asiaa. Keli on aivan mahtava, virtaa riittää ja täällä muutama muukin vene kuitenkin on. Että ainoa mikä vähän haittaa, niin on tuolta pohjoisen puolelta niskasta tulee tuo tuuli. Niin. Mutta olosuhteet on aika mainiot. Kuten kuvasta näkyy, niin ei voi kyllä kauheasti valittaa. Kyllä siihen on jo syysnousijoitakin tähän ollut jo muutama tullut tähän jokkeen, että minullahan tosiaan oli tuossa kiinni yksi kirkas kala, aivan jäätävän kokoinen tappaus oli, ja siinähän kävi sillä lailla, että irtihän se pääsi, mutta videolle tuli kuitenkin pari komiaa hyppyä, ja kun vähän vetäsi siimaakin siinä, niin voi vaikka näin aluksi lähteä kattoon tämä, sitten aletaan, hypätään venneeseen ja aletaan soutamaan tätä päivää pois alta. Mikä siellä oikein oli? Se vaikutti niin isolta. Saattaa vain olla sillä vielä lohi. Irti. Kyllä. Huhhuh. Siinä oli kauhean kokoinen jööti, mutta pääsi irti. Mutta eipä sille voi mitään. Taisi olla semmonen teki semmosen vilikkuvakylkisen ja vilikkuvakylkisen hukkapätkä, johon tuo paukasi kiinni. Toivottavasti näkyy takavideosta. Onko se päällekkäin? Kaippa se on. Mutta nyt ranta. Taas niinku harmitus laskenut, että olihan kyllä iso kala kiinni tuossa. Ja tosiaan pääsin rantaan ja kattelin, niin solomusta auki, että ihan oma kämmihän tuo oli, että pääsi irti. Lohi se varmaan kaiken järjen mukaan täytyy olla, että jos noin iso taime on, niin se on aika silloin jo maailmanennätys, että ei minulla vissi ole ikinä noin isoa kallaa ole ollut siiman päässä kiinni, että siinä olisi varmaan mennyt enkat rikki tuolla kalalla. Kirkas oli kuitenkin vielä, että kun hopiaa kylkiä näkyy hypysä, ja en tiedä sitten.
vei vaan sitten semmoisen hukkapätkän, jota mä oon maalannut tasaan yhden kappaleen, että täytyy alkaa illalla värjäämään uutta vähän samanlaista. Että siinä oli semmoinen tarina siinä värissä, että kun mulle tuli uusia värejä, niin niitä sitten siinä sotkin pohjaa siihen ja siitä tuli vähän semmoinen sinivioletti, vähän kultaakin jopa siinä kyljessä ja sitten oikein semmoinen helmiäisvalkoinen suomu, niin se kun laittaa tämmöisellä pilvikelillä vetteen, niin se syttyy periaatteessa valot siihen vaappuun, että välkyttää oikein kirkasta kylkiä kummallekin puoleen ja senhän se nyt sitten vei mukana. Ei se haittaa, mulla tässä kuitenkin minun tekemillä vaapulla kallaa tullut ojapalo tuossa näppäsi juuri ja juuri alamittaisen taimeneen ja päästi sen pois ja laski uudestaan samaa uistinta vettä, niin sittenhän sitä vietiin lohenvoimalla, että sikälikin hyvä päivä näin vaapuntekijän näkökantilta. Ja käytin minäkin tuossa sen alamittaisen taimenen venneensä, että nyt jotakin tapahtumaakin on ollut. Mutta jatketaan taas soltua ja ihmetellään, että mitä sitä seuraavaksi tulee vai tuleeko tältä enää yhtään mitään. Sieltä paukasi kiinni. Elikkä Jari isonta. Se sallittu puoli metriä. Loppukaudesta minulla näitä uistimia.
mut isoakin jollikkää tällä väsytellä. Tää ei mennä millään. Joo, sehän on tosiaan viimeinen päivä ennen verkotusta, että pääsee tässä uistilta vetämään. Ja huomenna tämä onkin sitä aika lailla täynnä verkkoja koko paikka. Kyllä tuo vielä kuitenkin kirkaskala saatiin tähän loppukauteenkin, että komia 60 senttiä vähän päälle ja täydellä eväälläkin vielä oleva kala ja suomu irtoa, että melko kirkas on, niin merestähän tuo on melko vasta noussut. Se taas otti tähän loppukesä jokeriväriin, missä mulla on ollut loppukauesta yleensä, niin oikeastaan paras uisti ollut tuo käsinvuoltu. Että siinä aikaisempia videoita, kun kattelee vuosi taaksepäin, mitä on julkaissut, niin sieltä tuli iso kojaamo tuolla ja monta muutakin kallaa tuo on torpanut kiinni. Ja tosiaan vielä viime hetken pelastus ennen niin sanottua syystaukoa täällä Kemijoella. Tosiaan huomenna sitten on mehukattipönttöä koko joki täynnä. Ja tämäkin kala olisi mennyt melko suurella todennäköisellä verkkoon. Teipä siinä. Pistetään tuosta kalaa tuonne varjoon vähän kylmempään ja jatketaan vielä vähän aikaa soutua. Että mulla oli tässä vasta ensimmäinen lasku puolessa välissä. Ja katsotaan, että saisiko sieltä vielä jotakin.